No niin, sieltähän minä luikkasin videon tulille ja vielä pikkuset myöhään sillä vlogi ajattelin tuossa tehdä ja huomenaamuna lähden sitten ajelemaan Savoa kohti. Työreissussa meni tässä pari päivää Urjalassa ja käytiin tosiaan Kalassa, mitäpä sitä muutakaan olisi tehty, niin Kalassa käytiin ja siitä löytyy sitten Pottukoira kalastaa kanavalta, eli minun uudelta kanavalta, niin löytyy se Ismeten jakso, mitä teiltä saatiin aikaa, niin se löytyy sieltä, että kaikki kalastuksen ystävät, jos ette ole vielä älynyt, että siellä on se minun uusi kalastuskanava, niin menkää sinne katsomaan ja tilatkaa se kanava ja sinne niin on tarkoitus ja kaikki sinnehän tuli live-lähetyksiä, että nekin on katsottavissa siellä. Siellä ne jälkeenkin päin ja joskus saattaa olla, että tällekin kanavalle tullaan, mutta pian se ne tullaan sinne kanavalle on kalastushommat. Ja tosiaan niillä minä vein ne vehket, pilkivehket, niin päässä jo niillekin pilikille. Ja sitähän on spekuloitu nyt hirveästi tupasta, minkä takia kaikki tupettijat on käynyt niillä luona. No minähän, mullahan ei ole siihen vastausta, että minunhan ei vittuakaan kiinnosta muiden tekemiset, että minä koitan keskittyä vaan ne hommiin tekemiseen, että se on vain puhas sattuma, että minä olen käynyt siellä niin kuin nyt ja sitten siellä aikaisemmin käynyt jotta muuten, niin se on vaan puhasta sattumata, että minä jo viime vuonna puhuin, jossain videolla puhuin siitä, että pitäisi niillä luona käydä ja näin poispäin. Ja mulla on ollut pitempää suunnitelmissa, niillä oli viiden kalastusvehket, mutta nyt osuu semmoinen rako, että minä sen toteutin. Ja jollain niillä on tässä puhuttu siitäkin, että minä saatan käyttää sen sitten ihan pilikille. Pilikille ja katsoa, että miten näitä reissuja tänne, että silloin tällähän minä käyn täällä Urjilassa työn puolesta, niin katsoa, että miten osuu niitä reissuja ja miten aika, niin kuin aikataulu männy, että voi olla mahdollista, että niillä on käyttäisi pilkillekin. Että ei siinä se kuin sen kummasempia ole. Mitenkä se tuosta tarkentaako se vai? Joo, sitä tuli Jenkestäkin viestiä, sitä on linssi lähtenyt jo tulemaan. Katsotaan, saattaa se mennä jonkun aikaa. Saahan nähdä, että ilmeisestihän sitä joutuu tullit maksamaan. Luultavasti, kun se Jenkistä tullut. Sehän on paljonko se makso? $114. Dollaria maksoi se linssi. Ja se on tosiaan se linssi, että siinä ei ole sitä kalan silmäefektiä ei ole. Että siinä on ihan samanlainen kuva niin kuin tässäkin kamerassa, vaikka se on Aktion kamera, mutta siihen tullut erilainen linssi nyt, kun se alkaperäinen hajosi. Niin saadaan. Minä otin vielä semmoisen linssi, että se on vähän niin kuin enemmän zoomoma. Zoomo on niin enemmän, että tai ei zoomo, vaan miten minä nyt sen selittäisin. Että se ei ole tavallaan niin kuin GoProssa, että se kuva ei ole. Että GoProssahan nyt, jos minä tästä kuvasin. Tai tämä kamera, jos olisi GoPro. Tämä on nyt minusta suunnilleen tämä kamera, niin paljonko tuosta olisi matko 1,5 metriä. Mutta jos GoPro kuvasi nyt tuossa, niin se näyttäisi videolla, niin kuin minä olisin tiellä, niin parin 3 metrin päässä. GoPro niin kuin näyttää niin kaavas kohteet. Että siinä se linssi on kanssa semmoinen, että se, niin kuin se kuva ei niin kaavas mene. En minä osaa selittää. Minä on hyvin vaikea on näitä asioita selittää. Hyvin vaikea. No, olipa miten oli. No mitäs muuta sitä on mielessä näin. Sitten on kahtonut hyvää sarja, mitä voin suositella, niin Netflixistä, niin on kahtonut semmoista sarjaa kuin Narcos. Eli se kertoo tuosta Pablo Escobarista. Siinä täytyy sanoa, että on hyvä sarja, kun se on tosi tapahtunut, mihin se perustuu osittain. On siihen vähän jotta lisääntynyt, mutta suurin piirtein. Että on siellä nimittäin. On se nimittäin se poika niin takonut rahoa jonkun verran. Ei hyvää päivää. Ajatelkaa, jos Pablo Escobarilla on mennyt 2,5 tonnia kuukaudessa rahoa kuminaahoihin. Sen takia, että se on tarpeeksi kuminaahoja, että kerkii kääriä, niin kun laittaa se kuminaahan rahaa setelin ympärille, että ne kerkii ja niputtaa, niin 2,5 tonnia mennyt rahoa kuminaahoihin kuukaudessa.
Melkein kuin kuminaaho. Paljonko se 23 miljardia tiedä luvuissa? 23 vitun miljardia vuodessa. 23 vitun miljardia. Ja silti on vaan lisseä pitänyt sua, eihän se ole tarpeessa. Tämä on se kyllä. On se kyllä huvittavat. Mutta siinä on, jos semmoinen sarjasuositus, jos haluaa katsoa semmoisen tosi tapahtumiin perustuvat hommo, niin siinä ois vaihtoehto. Ja. Mitä sitä on sitten? Helmikuussahan on muuten sitten niin veneen meissu. Metsi lähtee silloin Hesaan. Helsinkiin veneen meissuihin. Siellä varmaan näkyy Jallis Harkimmo ja voisi Jalliksen kanssa tehdä kanssa yhteistyövideo. Jalliksen kanssa tehdä, että Jallishan on yhtä suorasanainen kuin minä, mutta vähän eri tavalla, mutta kuitenkin niin. Ja. Eipä tässä mulla oikeastaan tämmösiä pieniä tuumailuja. Rakettivideoita sitten uutena vuotena pyöräytetään. Ainakin kuvata, mutta en tiedä, että julkaistaanko sinä päivänä. Ainakin kuvataan. Tai eikä tässä mulla tämän kummasempaa. Tästä niin pikkuhiljaa joudutaan raahattumalla, että on video tuosta pyöräytty sitten tuonne kanavalle ja näin niikkesi. Mutta eipä mulla tämän kummin on nyt se tuossa zoomi, no zoomi on siellä ja zoomi on täällä. Ei tämän kummasempaa, mutta kun näihin kuvia ja tunnelmiin ja palataan se arvoisa videossa asiaan. Se on moro. Se on ihmiset moro.